Koko akatemian edessä Liu Yinran seisoi kuin tähti, loistava, kaunis ja kiistattoman lahjakas. Kutsuitusinamenojen aikana hän kutsui legendaarista sodanjumala Bai Kita, ja hänestä tuli välittömästi koulun ylpeys. Silti väkijoukossa yksinäinen oppilas naureskeli. Vain 40% yhteensopivuus, ja te kaikki käyttäydytte kuin hän olisi valittu. Hänen silmänsä muuttuivat kylmiksi kuin pakkanen. Pohjasijoituksen saanut nolla uskaltaa kritisoida minua. Katsojat purskahtivat pilkkaavaan nauruun kohdellen häntä kuin jotain ylimielistä pelleä. 100 vuotta sitten jumalallinen areena laskeutui tälle maalle muuttaen maailman säännöt. Kauas kadonneet jumalat heräsivät, ja myytistä tuli todellisuutta. Nyt jokainen 16 vuotta täyttävä nuori voi yrittää herättää jumalhengen. Ne, jotka onnistuvat, saavat jumalallisia voimia ja oikeuden edustaa ryhmittymäänsä myyttisellä areenalla, mutta kutsuminen ei ole turvallinen rituaali. Jos kutsutaan väärä jumala, kutsuja voi kohdata välittömän tuhon. Ja tämä poika, joka oli kerran vain lukiolainen toisesta maailmasta, on jotenkin vedetty tähän jumalten peliin. Kyseltyään hän sai lopulta tietää, että tänään oli jumalallisen heräämisen kerran vuosikymmenessä tapahtuva päivä. Valitettavasti itäisen valtakunnan ryhmittymä oli jo pitkään kärsinyt romahduksen alkuperäisessä jumalalinjassaan. Tämä heikkous oli johtanut toistuviin tappioihin naapurimaassa olevaa sakuraherruutta vastaan myyttisellä areenalla. Juuri silloin kaupungin herra astui lavalle ja ilmoitti juhlallisesti kutsumusrituaalin alkamisesta. Yleisö purskahti. Tämä saattaa olla kauan odotettu hetki, jolloin itäinen valtakunta nousee jälleen. Katsellessaan kutsumismerkkiä kämmenessään, hän ei voinut olla huokaisematta. Tämä maailma oli todella raaka. Yksi virheaskel ja epäonnistunut kutsuivat merkitsivät välitöntä tuhoa. Sillä hetkellä, virtaavaan valkoiseen kaapuun pukeutuneena, Liu Yinran nousi lavalle ja astui ensimmäisenä pyhälle alttarille. Koko areena vaikeni. Lahjakkuutensa ansiosta kaikki uskoivat hänen kutsuvan mahtavan jumalan. Valitettavasti itäinen valtakunta oli jo menettänyt 2 ottelua tänä aamuna myyttisellä areenalla. Tilanne oli vakava, ja jos Liu Yinran voisi kutsua voimakkaan jumaluuden, se saattaisi muuttaa tilanteen. Hän astui eteenpäin rauhallisella itseluottamuksella, kun jopa hänen vierellään oleva kaupungin herra toivoi hiljaa, että hän herättäisi korkean tason Jumalan pelastamaan heidän ryhmittymänsä häpeältä. Kun hänen sormensa koskettivat kutsumiskristallia, säteilevän energian purkaus räjähti ulospäin vetäen kaikkien katseet. Vanha oppinut, joka seisoi Herran vieressä, haukkoi henkeään. Tuo on merkki korkealaatuisesta jumaluudesta. Hetkiä myöhemmin 3 kohoavaa jumalallista hahmoa ilmestyi taivaalle huokuen ylivoimaista voimaa, mutta yhtäkään niistä ei ollut koskaan kirjattu itäisten valtakuntien muinaisiin arkistoihin. Mutta hänen sydämensä kiristyy. Nuo siluetit näyttivät täsmälleen legendaarisilta sodanjumalilta hänen menneestä elämästään maan päällä. Väkijoukko alkoi spekuloida, äänet kohosivat innostuksesta, ja sitten Liu Yinranin ääni soi kuin hopeakello. Teurastuksen jumala, jonka nimi kaikui historian läpi. Punaisten kallioiden taistelu juoksi verta. Minä, Liu Yinran, kutsun nöyrästi sodanjumala Baikin laskeutumaan. Vastauksena Baikin jumalallinen muoto alkoi laskeutua taivaista lähestyen hitaasti alttaria. Silti hän ei voinut karistaa hämmennystä. Punaiset kalliot. Eikö Baishi ollut kuuluisa Shampingin taistelusta? Se oli täysin eri aikakausi. Zhou Hoao veti hänet nopeasti syrjään ja kuiskasi karkeasti. Liu Yinran on kuolevaisen lapsi. Miten uskallat tuollaisen perinnön omaavana kyseenalaistaa hänet täällä kaikista paikoista? Lisää ääniä liittyy pilkkaan. Kuka tämä pelle luulee olevansa? Keksimässä hölynpölyä, kuten joku Shampingin taistelu, sitä ei edes ole historiankirjoissa. Hiljainen suru laskeutui hänen sydämeensä. Tämä maailma, sen sivilisaatio oli todella kärsinyt katkoksen. Ihmiset olivat unohtaneet menneisyytensä, verentahraisen perintönsä ja korvanneet sen ontolla myytillä. Sitten tuli kaupungin herran virallinen ilmoitus. Liu Yinran oli saavuttanut 40% yhteensopivuuden kutsuen onnistuneesti S-luokan jumaluuden, murhajumala Sien. Liu Yinran loi katseensa hänen suuntaansa, silmät kylmät ja ylpeät, ikään kuin sanoen hiljaa. Ymmärrätkö nyt välisen kuilun? Jos hän olisi vielä nuori, hänen todellinen voimansa tarvitsi aikaa kasvaa. Kaikki odottivat hänen isänsä, kuuluisan miekkakuolemattoman vartioijan paluuta johtamaan heitä tulevassa jumalallisessa sodassa. Sen sijaan, että Liu Yinran olisi astunut alas, hän käänsi katseensa ylöspäin kohti 2 jäljellä olevaa jumalallista siluettia, jotka edelleen leijuivat taivaalla. Kaupungin herra kurtisti kulmiaan. Mitä hän nyt yrittää tehdä? Takaisku. Hän siirtyi yhden hahmon alle, joka oli tornimainen läsnäolo verhottuna mustaan keisarilliseen kaapuun. Pelkkä aura julisti hänet suvereeniksi. Kuiskeet pyyhkäisivät väkijoukon läpi.
Voisiko se olla se, jota he kutsuivat ikuiseksi keisariksi? Nuori, joka rauhoitti valtakunnan. Soturikuningas 1000 kampanjasta. Ehkä se on legendaarinen Taitsong, mutta hänen tekojensa tiedot ovat nyt vain haalistuvia varjoja. Hän vilkaisi jumalallista patsasta ja pudisti heti päätään. Se ei voi olla Lishimmin. Suetengin aikana keisarit käyttivät kirkkaan keltaisia kaapuja. Mikään kirjattu historia ei ole koskaan pukenut hallitsijoitaan mustaan. Hitaasti hän lähestyi varjoista hahmoa. Kun jumalallinen läsnäolo huuhtoi hänet yli, hän tunsi valtavan syvän paineen aallon. Jokin siinä herätti tutun muiston. Yhtäkkiä vanha ääni kaikui areenalla. Tämä on keisarillisen luokan jumaluus, joka ilmestyy 100 vuodessa. Mutta varokaa, historiassa on ollut lukemattomia hallitsijoita. Jos kutsutaan väärä, takaisku voi tappaa kutsujan välittömästi. Puhuja ei ollut kukaan muu kuin arvostetun Shaiward-akatemian dekaani Ali Sheen, joka on korkein auktoriteetti 4 suuren laitoksen joukossa. Jopa kaupungin herra astui eteenpäin hälyttyneenä. Liu Yinran, sinä olet valtakunnan tulevaisuus. Emme voi sallia sinun ottavan niin tappavaa riskiä. Mutta Liu Yinran epäröi, hänen katseensa viipyy keisarillisessa hahmossa yläpuolella. Jos hän kääntyisi pois nyt, tämä korkein jumaluus saattaisi kadota maailmasta ikuisesti. Lu Xian puuttui asiaan jälleen päättäväisesti. Emme voi pelata vahvimman tulevan mestarimme kohtalolla. Viipymättä hän antoi hätätilauksen, joka aktivoi 10 arvosta kansallisia kohtalovaroja jumaluuden olemuksen vakauttamiseksi väliaikaisesti. Heidän ainoa toivonsa oli nähdä, jos opiskelija heidän joukossaan voisi tunnistaa Jumalan. Kääntyen kohti kerääntyneitä nuoria, Ali Xinin silmät pyyhkäisivät heidän kaikkien yli. Vaikka historialliset tiedot olivat epämääräisiä, monet uskoivat tämän jumaluuden muistuttavan legendaarista keisari Titsomia. Ja jos se olisi totta, niin tämä jumalallinen läsnäolo voisi olla avain heidän sivilisaationsa elvyttämiseen. Itäinen valtakunta oli jo kärsinyt 2 tuhoisaa tappiota tässä kansallisen kohtalon sodassa, molemmat Sakura-herruuden käsissä. Vielä yksi tappio ja hänen paikkansa myyttisellä areenalla saattaisi olla kadonnut ikuisesti. Ali Xian puhutteli väkijoukkoa vakavalla voimakkuudella. Jos joku teistä tunnistaa tämän jumaluuden, astukaa eteenpäin. Mutta olkaa täysin selvillä, kutsukaa väärä Jumala ja kuolette siihen paikkaan. Joten onko kukaan vielä halukas yrittämään? Kuiskeet täyttivät ilman. Monet alkoivat epäillä. Ehkä tämä ei ollutkaan keisari Titsong. Virhe tässä merkitsisi varmaa kuolemaa. Mutta itäisen valtakunnan soturit eivät olleet koskaan tunnettuja pelkuruudesta. Nuori mies huusi, minä teen sen. Taistelen valtakunnan puolesta, vaikka se maksaisi henkeni. Tyttö astui esiin yhtä rohkeasti. Shanyu taikakaupungin akatemiasta, valmis riskeeraamaan kaiken. Lisää ääniä seurasi, opiskelijat huusivat akatemioidensa nimiä ja vakuuttivat tukensa asialle. Valtakunnan puolesta, emme pelkää kuolemaa. Juuri silloin yksi hahmo nosti kätensä ja astui eteenpäin hiljentääkseen melun. Uskon, että tämän Jumalan todellinen identiteetti eroaa dekaanin oletuksesta. Lu Shangshen Chinlinchin akatemiasta, minä yritän. Väkijoukko kääntyy ällistyneen hiljaisuuden vallitessa. Eikö se ollut se pelle, joka kyseenalaisti Liu Yinranin aiemmin? So Hao kumartui ja kuiskasi, oletko varma? Yksi virhe, ja olet kuollut. Mutta Lu Shangshen ei vastannut. Sivusta katsoen dekaani Ali Xian tunsi pientä levottomuutta. Mikä merkittävä nuori mies. Silti hän ei voinut olla kyseenalaistamatta. Ymmärsikö Lu todella tämän keisarin historiaa? Kaiken tutkimuksensa jälkeen ainoa hahmo, joka vastasi tämän Jumalan piirteitä, oli keisari Taitso. Siitä huolimatta hän nyökkäsi vastahakoisesti. Voit yrittää, mutta ole tietoinen riskistä. Liu hymyili vaimeasti. Jätä se minulle. Mitä tulee riskiin, ei ole mitään harkittavaa. Tiedän tarkalleen, kuka tämä keisari on. Sakura-valtakunnan vastakkaisilta katsomoilta kuului naurun aaltoja. Katsokaa tuota narria, niin innokas kuolemaan ja luulee olevansa jonkinlainen sankari. Mutta luun takana idän valtakunnan puolelta kuului riemuhuutoja, jotka lauloivat hänen nimeään järkkymättömällä ylpeydellä. Hän ojensi kätensä ja asetti sen kutsumiskristallille. Seuraavalla hetkellä alttarilta räjähti loistava, purppuranpunainen valo, niin sokaiseva, että väkijoukon oli suojattava silmiään. Liu Yinranin ilme muuttui välittömästi. Mitä? Laukaisiko hänkin tuntemattoman korkean tason Jumalan? Olisiko tämä pelle voinut herättää jotain vielä vahvempaa kuin minun? Sekura-valtakunta oli ällistynyt. Purppuranpunainen valo. He olivat aina uskoneet, että oranssi oli korkein jumalainen arvo. Oliko olemassa arvoa vielä senkin yläpuolella? Jopa Spearhold-liittovaltion delegaatio puristi leukojaan turhautumisesta.
He eivät olleet nähneet yhtäkään keltaista jumalallista valoa, ja nyt he olivat todistamassa purppuranpunaista valoa. Dekaani Mishanin ääni oli syvä ja vakaa. Tämä on SSS-luokan Jumalan aura. Tunnetut jumalalliset arvot ovat valkoinen, vihreä, sininen, purppura ja oranssi. Mutta harvat tajuavat, että oranssin takana on yksi kielletty taso, purppuranpunainen. Kaupungin herra seisoi järkyttyneenä. SSS-luokan Jumala, voisiko sellainen Jumala todella olla olemassa idän valtakunnan unohdetussa historiassa? Mutta Li Shen kavensi silmiään ja mutisi. SSS-arvo on vaimitta Jumalasta, ei kutsujasta, ja tämä poika ei ole edes alkanut näyttää täyttä voimaansa. Jopa Liu Yinran näytti ällistyneeltä. Eikö hän ollut vain epäonnistunut opiskelija? Ja silti hän kutsui esiin voiman, joka oli vahvempi kuin mikään, mitä hän oli koskaan nähnyt. Valossa muodostuva valtava hahmo säteili kauhistuttavaa jumalallista painetta, läsnäoloa, joka näytti julistavan, että voitto palaa valtakuntaan. Lu Xian haukkoi henkeään tunnistettuaan hahmon. Taistelukirves, titaani, joka ulottuu taivaisiin. Voisiko se olla Xing Tian, muinainen sotajumala? Lu Shangshan virnisti vaimeasti, dekaani pitäisi tietää paremmin. Xing Tian taisteli päätönnä, nähden rinnallaan, puhuen vatsastaan, käyttäen kahta kirvestä raivossa. Tämä olento ei ole Xing Tian, silti hän ei voinut täysin syyttää heitä. Tämän maailman mytologia oli jo kauan haudattu, unohdettu. Ehkä siksi hänet oli tuotu tänne paikalle. Sitten hänen äänensä kaikui pyhän alttarin poikki juhlallisena ja kaikuvana. Alussa Pangu jakoi taivaat ja muovasi maailman. Vaikka hänen ruumiinsa kaatui, hänen sielunsa pysyy ikuisena. Lu Shangshen Qinlinchin akatemiasta kutsuu nöyrästi luojajumala Pangua laskeutumaan. Väkijoukko haukkoi henkeään epäuskoisena. Luojajumala, minkälainen jumala sen pitäisi olla? Monet idän valtakunnan katsojat näyttivät hämmentyneeltä. Miten Lu Shongqing edes tietää tästä Panga-jumalasta? Mutta niille, jotka tunsivat muinaiset tarinat, vastaus oli kauhistuttava. Pengu, joka jakoi taivaat ja synnytti maailman, vertaansa vailla oleva olento. Jos Liu voisi todella käyttää Pengun voimaa taistelussa, vihollisella ei olisi edes aikaa anoa armoa. Sillä hetkellä hänen eteensä ilmestyi hehkuva järjestelmäpaneeli. Nimi, Lu Shangshin yhteensopivuus, 1% sidottu jumala. Pangu, kaukana, syvällä kaikkien jumalien temppelissä, jossa jokainen idän valtakunnan jumala luokiteltiin ja kirjattiin. Niiden yläpuolella, korkeimmalla jalustalla, seisoi luojajumala Pangun yksinäinen hahmo. Boom! Heti kun järjestelmä vahvisti sidoksen, temppelin akolyytti nosti juhlavasaran ja löi jumaluuden taivaskelloa. Se soi 9 kertaa nopeasti peräkkäin. Jokainen soitto jylisi maassa ja ravisti itse taivaita. Jopa rajamaille sijoitettu kuolematon Lu Qing pysähtyi ja rypisti otsaansa. Kuulinko juuri 9 soittoa? Dekaani Li Xian vapisi jännityksestä. 9 soittoa, täydellisyyden jumalallinen luku. Se on ennennäkemätöntä. Hän todella herätti korkeimman jumalan. Jopa Liu Yinran ei voinut peittää järkytystään. Sanotaan, että vahvin koskaan kirjattu jumala laukaisi vain 3, mutta tämä on aivan toisella tasolla. Samaan aikaan Sakura-valtakunnan kannassa puhkesi kaos. Mitä helvettiä? Tuopa kakara idän valtakunnasta juuri herätti korkeimman tason jumalan. Keisari Takura kääntyi viittaan pukeutuneen nuorukaisen puoleen, joka tunnettiin käärmeen pohjaisesta taistelutyylistään. Voitko eliminoida Liu Chamshinin? Mies virnisti. Vaikka hän kutsuisikin korkeimman tason jumalan, hänen yhteensopivuutensa on vain 1%. Hän ei pysty täysin kutsumaan sitä areenalla. Nykyisellä voimallaan hänen murskaamisensa on helppoa. Tämän kuultuaan Takuran katse muuttui kylmäksi. Idän valtakunta on kauan ollut meidän vannautunut kilpailijamme. Tuopa poika on eliminoitava nyt, ennen kuin hänestä tulee uhka meille kaikille. Epäröimättä hän aktivoi kielletyn rituaalin, nimen lukitsevan jumalduelin. Samaan aikaan Pangun jumalallinen kuva hälveni hitaasti. Vaikka sää pidetään jumaltason huipuna, Pangu selvästi ylittää senkin. Lu Shangshen, jota hänen nykyinen yhteensopivuutensa rajoitti, ei voinut täysin kutsua Pangua taistelukentälle, mutta hän kykeni kutsumaan toisen korkea-arvoisen jumalan. Kun hän astui kohti toista patsasta aloittaakseen seuraavan kutsumisen, maa hänen allaan räjähti. Energian aalto nosti hänet ilmaan, dekaani Mishinin kasvot synkistyivät. Tämän täytyy olla nimilukittu kaksintaistelu. He polttivat 10 vuotta kansallista onneaan vangitakseen hänet ulottuvuustaisteluun. Silmänräpäyksessä Liun ruumis teleportattiin kokonaan. Hän ei ollut edes ehtinyt suorittaa kutsumistaan. Kun hänen hahmonsa haalistui hohtaviksi projisoinneiksi, edes Li Xian ei voinut tehdä mitään estääkseen sitä.
Raivoissaan ohjaajat kirosivat kohti vihollisen asentoa. Pelkurit, he ovat alentuneet näin alas, jopa tyyni Liu Yinran ei voinut pidätellä itseään. Nuo Sakura-herruuden puolen paskiaiset, tunnelma oli voittoisa. Heidän aiempi pelkonsa oli muuttunut pilkaksi. Loppujen lopuksi itäisen valtakunnan nouseva tähti oli hetken päässä kuolemasta. Ja jos he voisivat tappaa Liu Changshengin nyt, kaikki 10 vuotta käytettyä kansallista kohtaloa otettaisiin takaisin hänen sielustaan. Muualla miekkapyhimys, Lu King, sai kiireellisen hälytyksen kansallisesta kohtalojärjestelmästä. Hänen avustajansa selitti nopeasti, että Sakura-herruus on juuri polttanut 10 vuotta kansallista kohtaloa aktivoidakseen myyttisen areenan ennenaikaisesti. Heidän tavoitteensa on eliminoida itäisen valtakunnan nouseva tähti ennen kuin hän herää täysin. Sääntöjen mukaan nimilukittu jumalaksintaistelu voi kohdistua vain jumaliin sidottuihin yksilöihin, joiden jumalat ovat S-luokan tai sen yläpuolella. Aloitettuaan kohteen on vastattava. Avustaja pyyhkäisi hikeä otsaltaan. 10 vuotta kohtaloa vain oppilaan tappamiseen. Se on suorastaan ilkeää. Lukinin nyrkki puristui tiukasti. Jos mestarillemme tapahtuu jotain tuolla areenalla, ensi vuonna teräni raivaa polun psysolinnakkeen läpi. 2 minuuttia ja 30 sekuntia myöhemmin Liu Shongqingin hahmo ilmestyi jumalalliselle taistelukentälle. Häntä vastapäätä seisoi suomuisella panssarilla peitetty soturi, käärmejumala Yamato Drokin isäntä. Mies virnisti ylimielisesti. Sinäkö? Tulet lavalle näyttämään tuolta. Nykyisellä voimallasi voisin repiä sinut kappaleeksi hikoilematta. Mutta Lu ei vastannut. Hän tiesi, ettei voisi kutsua Pangaa tänne, mutta hänellä oli uskoa. Lishinin vakauttama keisarillinen jumala saattaisi vielä palata kentälle. Hänen hiljaisuudestaan raivostunut vihollinen huusi, mikä hätänä? Pelkäätkö edes katsoa minua? Ja sitten hetkessä hän jäätyy. Liu Shongqingin kasvot pysyivät tyyninä kuin koskaan. Hän kallisti päätään ja sanoi kevyesti, sinunlaisestasi käärmeestä saisi luultavasti ihan hyvää lientä. Käärmejumalan soturi päästi pilkallisen naurun. Sinulla on melkoinen terävä kieli. Katsotaan, puhutko vielä kovaa, kun olet polvillasi. Kun molemmat olimme asettuneet lavalle, nainen pitkillä kullanvaaleilla hiuksilla laskeutui taivaalta. Hänen läsnäolonsa oli käskevä ja kuninkaallinen. Hän oli tämän taistelun nimitetty välittäjä. Jokainen liikkeemme arvioitaisiin hänen päätöksellään. Sanottiin, että jos itäinen valtakunta häviäisi jälleen tänään, yli puolet sen väestön kohtalosta tyhjennettäisiin väkisin ja siirrettäisiin Sakura-herruudelle. Sillä hetkellä eteeni ilmestyi hehkuva käyttöliittymä, jossa lueteltiin myyttisen areenan perussäännöt. Sääntö 1. Jokaisella kierroksella luodaan satunnaisesti 5 jumalaa. Sinun on valittava yksi kutsuttavaksi. Sääntö 2. Kun jumala on kutsuttu, sitä ei voi käyttää uudelleen tulevilla kierroksilla. Sääntö 3. Paras 5. Voittaaksesi 3 kierrosta selveytyy. Häviäjä ja heidän jumalansa tuhoutuvat. Pidän näistä säännöistä. Yksinkertainen, brutaali, reilu. Voitto tuo selviytymisen, tappio merkitsee kuolemaa. Tuo käärmepaskiainen on vaatinut lukemattomien soturien hengen valtakunnastani. Tänään olen täällä selvittämässä välit. Hän virnisti synkästi. Hyvä, juuri sitä toivoin. Kun molemmat vahvistimme ehdot, tuomarin ääni kaikui areenan läpi. Aloittakaamme myyttinen taistelu, joka edustaa Sakura-herruutta. Matsumoto Jintsu, S-luokan jumalaan sidottu, kantaen SS-luokan jumalaa. Yamata Neroki, edustaen itäistä valtakuntaa. Lu Shangshen, sidottu SS-luokan jumalaan, Panguun, luoja jumalaan. Tuomari päästi heikon viettelevän hymyn. Hän selvästi odotti tätä kierrosta innolla. Seuraavalla hetkellä Yamato Narokin valtava hahmo laskeutui taivaalta kiertyen uhkaavalla voimalla Matsumoto Gentsun takana. Hän virnisti täynnä ylimielisyyttä. Joshi, tämä on meidän. Käärmejumalani ovat jo silponeet 2 mestarianne. Valmistaudu vapiseen, pikku kakara. Juuri silloin 5 jumalallista siluettia alkoi nousta esiin Lu Changshengin takana, hohtaen muinaista voimaa. Yhteinen huokaus nousi väkijoukosta. Ei Pangua, yksi katkera ajatus kaikui heidän sydämissään. Taivaat ovat hylänneet itäisen valtakunnan, mutta Luun katse lukittui tiukasti tiettyyn keisarilliseen hahmoon 5 joukossa. Tällaista hallitsijaa ei koskaan pitäisi itäisen valtakunnan ihmisten unohtaa, eikä haudata rikkinäisten ennätysten pölyn alle. Katsomosta dekaani Ali Xian huusi kiireesti, Shangshen, tuo keisari, se voisi olla Tang-dynastian Taizong. Liu Yinran epäröi, hänen äänensä oli mietteliäs. Mielestäni se näyttää enemmän minkeisari Zhu Yuanshangilta. Kuultuaan heidät molemmat, Liu saattoi vain pudistaa päätään hiljaa. He ovat molemmat väärässä. Sen sijaan, että olisi korjannut heitä, hän lausui rauhallisesti totuuden. Kinin suvereeni pyyhkäisi läpi 6 valtakuntaa.
Kaikki herrat kumarsivat länteen. Hänen katseensa hallitsi kaikkia taivaan alla. Hän oli yksi todellinen keisari aikojen halki. Lu Shangshen kumarsi juhlallisesti ja puhui kunnioituksella. Minä, kelvoton jälkeläinen itäisestä valtakunnasta, kunnioitan ensimmäistä suvereenikeisari Qin Shi Huangia. Pum! Kultaisen valon pilari purkautui taivaalta ympäröiden muodostuvan jumalallisen hahmon. Hetkessä siluetti jähmettyy, mahtava, kuninkaallinen ja laskeutui hitaasti taistelukentälle. Sivussa kaupunginjohtaja purkautui innostuksesta. Taivaat siunatkoon valtakuntaamme. Jopa keisari on palannut luoksemme, mutta Dane Lishan vain huokaisi hiljaa. Valitettavasti hän on ihmisjumala. Jumalallisessa hierarkiassa ihmisjumalat, jotka ovat syntyneet kuolevaisten legendoista, olivat yleensä heikompia kuin vastineensa, villit alkueläinpedot. Lu oli juuri yhdistynyt tähän keisarihahmoon, kun taas Yamanoroki oli jo täysin ilmentynyt arvioitu petojumala. Suorassa yhteenotossa keisarin mahdollisuudet eivät olleet hyvät. Matsumoto, Jinsu virnisti. Et siis todellakaan voinut kutsua Pangua, ja mikä pahinta, kutsuit säälittävän ihmisjumalan. Miten säälittävää? Mutta Lu Shangshen jätti hänet huomiotta ja laskeutui syvään kunnioitukseen jumalhahmon eteen. Lu Shangshen, kansasi jälkeläinen, esittää nöyrän tervehdyksensä. Maailma on ehkä unohtanut sinut, mutta minä en unohda. Tästä päivästä alkaen perintösi muistetaan, ikuisuuteen kaiverrettuna. Lu Shangshen korotti äänensä vakuuttuneena. Esi-isäni hallitsi aikoinaan kaikkia maita yhdistäen 6 kuningaskuntaa valtansa alle, veistäen jokia ja vuoria järjestykseen, rakentaen muureja, jotka ulottuvat valtakunnan ääriin, ajaen takaisin jokaisen hyökkääjän itäisestä valtakunnasta. Hänen lopettaessaan puhumisen kultainen lohikäärme puhkesi Qin Shi Huangin ruumiista, kohoten korkealle ilmaan, sen karjunta vavisti taivasta. Järjestelmä hälytti välittömästi. Liu Zhengin yhteensopivuus Qin Shi Huangin kanssa on saavuttanut 60%. Opiskelijat purkautuivat innostuksesta. Kuultuaan Luun julistuksen monet olivat järkyttyneitä kuullessaan, kuinka legendaarinen keisari todella oli. Mutta Matsumoto Jintsu virnuili vaikuttumattomana. Vaikka hän olikin keisari, hän on vain toinen ihmisjumala. Luuletko todella, että hän voi liikuttaa taivasta? Nähdessään hämmennyksen välähdyksen keisarin kasvoilla, Liu selitti rauhallisesti, että tuo kuuluu vihollisleiriin, joka pyrkii häpäisemään itäisen valtakunnan. Qin Shi Huangin ilme synkkeni. Hänen äänensä kaikui raivosta. Jokainen, joka uhkaa valtakuntaani, rangaistaan armotta. Sakura-herruuden yleisö nauroi ivallisesti. Isoja sanoja vähäiseltä jumalalta. Unohtiko hän, miten hän repi heidän 2 viimeistä mestariaan? Jentsu virnisti, tyypillinen keisari, aina täynnä uhkarohkeutta. Sitten ranteen heilautuksella Yamatoki syöksyy eteenpäin, sen aura oli sortava. Ihmisjumala haastaa todellisen jumalolennon. Sinulla on pokkaa. Sen myönnän. Yamato Nauraki puhui kylmästi, sen ääni valui halveksuntaa. Odotin kunnollista yhteenottoa, jumalaissotaa, joka olisi aikani arvoinen, mutta sen sijaan saan ihmisjumalan. He vilkaisivat keisarin hoikkaa vartaloa ja nauroivat. Edes se vartalo ei näytä riittävän jäämään hampaisiini. Qin Shi Huangin silmät paloivat raivosta. Kertaakaan hänen hallituskautensa aikana kukaan ei ollut uskaltanut pilkata häntä vasten kasvoja. Sitten hitaasti, kultainen miekka muodostui hänen käsiinsä. 3 jalkaa ja 6 tuumaa pitkä, sen terä loisti kuin tuli. Tämä oli legendaarinen yhdistymisen miekka, jota on kunnioitettu vuosisatojen ajan kuolevaisten valtakunnan suurimpana teränä. Tämä miekka, keisari karjui, taottiin valtakunnan yhdistämisen nimissä. Taivaallisen Brahma-alueen katsomoista järkyttyneitä kuiskauksia levisi. Aiotaanko tuon itäisen valtakunnan ihmisjumalan todella taistella Orochia vastaan suoraan? Jopa Spearold-liittovaltion katsojat synkkenivät. Rehellisesti sanottuna se on aika traagista. He lopulta kutsuivat jonkun, ja nyt hänet ollaan murskaamassa, mutta kaikki eivät olleet synkkiä. Monet nojasivat eteenpäin sairaalloisella uteliaisuudella. Voiko ihmisjumala todella vastustaa todellista jumalaa? Suuri käärme kavensi silmiään huvittuneena. Tule sitten, tanssi minulle kuolevainen keisari. Toivottavasti pikkumiekkasi ei tylsistytä minua. Yhtäkkiä Yamato Naraoke syöksyy eteenpäin, sen vartalo kiertyy väkivaltaisella voimalla. Kuolevainen uskaltaa uhmata jumalia, kuole sitten sellaisenaan. Pum! Isku osui kuin meteori. Heidän allaan oleva areena murskautui räjähtäen sirpaleeksi ja pölyksi. Nähdessään Yamato Rookien tuhoisan iskun keisari Takura virnisti. Tuolle niin kutsutulle ihmiskeisarille käy juuri niin kuin 2 viimeiselle jumalalle, revittyynä hajalle ilman vastarintaa. Sekura-herruuden yleisö nauroi äänekkäästi. He kutsuivat ihmisjumalan.
Riippumatta harvinaisuudesta, se ei voi mahdollisesti verrata syntyneeseen ja kasvatettuun petojumalaan. Mutta sitten, F2VSH, sokaiseva kultainen portti purkautui areenan alta kohoten karjuen taivasta kohti. Yhdellä iskulla Qin Shi Huangin terä pyyhkäisi ilman halki, halkaisten yhden Yamanerokin päistä puhtaasti irti. Yhdistymisen miekka kimmelti 50 kultaisen lohikäärmeen aaveella, sen aura oli tukahduttava. Thud, katkaistu käärmeen pää osui maahan roiskuttaen verta pitkin kiveä. Takuran virne jäätyi paikoilleen. Hänen silmänsä laajenivat. Tuhannes mitä? Isku ihmiskeisarilta. Liu Yinran hyppäsi jaloilleen kykenemättömänä hillitsemään itseään. Hän teki sen yhdellä liikkeellä. Hän katkaisi yhden orokin päistä yhdellä miekaniskulla. Se on hullua. Jopa Yamada tai Oroki näytti järkyttyneeltä. Sinussa ei ole jumalallista energiaa. Joten miten sinulla on voimaa, joka on yhtä suuri kuin Jumalan? Qin Shi Huang nosti päänsä hitaasti. Hänen äänensä kaikui kuin kello särkyneen areenan poikki. Totella on elää. Vastustaa on kuolla. Mikä minussa virtaa, ei ole jumalallista voimaa, vaan 10 miljoonan itäisen valtakunnan viljelijän tahto. Olen taottu Eskin aikakauden muinaisista sitaidoista, voimasta, joka uhmaa taivasta itseään. Mitä sinä olet seisomaan edessä? Dekaani Lishanin näköinen oli innoissaan oleva lapsi, silmät loistaen. En voi uskoa sitä. Esi-isämme itäisestä valtakunnasta todella loivat tällaisen maailmaa järisyttävän chi-tekniikan. Heti kun chi-viljely mainittiin, Yamatorokin katse tarkentui, mutta se silti virnisti. Mielenkiintoista, mutta onnistuit vain viiltämään yhden pään irti. Sen puhuessa katkaistu kanto kiemurteli ja vääntyy. Muutamassa sekunnissa uusi käärmeen pää oli täysin kasvanut takaisin. Jumalallinen ruumiini uusiutuu loputtomasti. Raajat voidaan palauttaa. Kuolema ei ole kohtaloni. Orochi päästi syvän naurun, karjuen areenan poikki. Olet vain ihmisjumala. Mikä antaa sinulle oikeuden seistä edessäni? Sen silmissä kuolevaiset olivat olemassa polvistuakseen ja nöyristyäkseen. Ihmiskeisarin haavoittaminen sitä oli loukkaus, jota ei voitu antaa anteeksi. Mutta Qin Shi Huang seisoi pitkänä, järkyttymättömänä. Olen valloittanut kuninkaita ja yhdistänyt valtakuntia. Luuletko, että pelottaisit minua kaltaisellasi pedolla? Jos kaadun tänään, kaadun ilman katumusta, sillä kannan kansani kunniaa ja tuhansien vuosien painoa. Se uhma sai vihdoin Orochin kärsivällisyyden loppumaan. Karjahduksen saattelemana kaikki 8 päätä syöksyivät yhtä aikaa hyökkäykseen, valtava hammas ja raivon aalto, mutta jokainen isku kohtasi sokaisevia miekan kaaria ja ukkosen askelia. Ihmiskeisari piti pintansa torjuen yhden käärmeen toisensa jälkeen. Silti hän oli vain ihminen. Hitaasti hän alkoi horjua. Hänen kehonsa aukesi haavoja ja hänen asennonsa horjui. Samaan aikaan Yamata Noroki, vaikka olikin haavoittunut, jatkoi uusiutumistaan, sen jumalallinen keho palautui pelottavan nopeasti. Pian jokainen haava olisi poissa. Itäisen valtakunnan katsomossa monet katsojat tuskin pystyivät enää katsomaan. Kyse ei ollut siitä, että ihmiskeisari olisi ollut heikko, vaan Yamato Rookien kuolematon uusiutuminen oli yksinkertaisesti liian hirviömäistä. Jopa Qin Shi Huang itse näytti järkyttyneeltä. Kaikissa muinaisissa teksteissä, joita hän oli tutkinut, edes kuolemattomat eivät olleet todella kuolemattomia, mutta hän ei perääntynyt. Hän iski jälleen katkaisemalla uuden käärmeen pään silmänräpäyksen osassa. Hän testaisi yhtä totuutta. Voisiko hän tappaa nopeammin kuin se pystyisi parantumaan? Kuitenkin vain 2,5 kierroksen jälkeen Orochi sai aikaan julman iskun. Se oli aistinut hänen väsymyksensä ymmärtäen, että jokainen hänen hyökkäyksensä oli hidastunut, muuttunut epätoivoisemmaksi. Boom! Qin Shi Huangin ruumis paiskautui areenan lattiaan ja kivi purkautui hänen ympäriltään. Hän lyyhistyi yhdelle polvelle hengittäen raskaasti. Hänen voimansa olivat melkein lopussa. Katsomossa nuori tyttö nyyhkytti hillittömästi. Myyttinen areena on esi-isiemme veren tahraama. On liian tuskallista katsoa. Dekaani Lishinin ilme romahti epätoivoon. Hän oli valmistautunut luovuttamaan. Jos Liu Shangshen olisi vielä elossa, ehkä itäisellä valtakunnalla olisi tulevaisuus. Mutta nyt hän ei voinut antaa yhdenkään esi-isän kuolla. Yamato Naroki eteni ylivoimaisella paineella. Vaikka sillä oli vain 8 päätä, keisarin silmissä ne ulottuivat äärettömyyteen. Silti tuon paineen alla Qin Shi Huang aisti jotain tuttua, pulssin, virran, itäisen valtakunnankin nousevan. Hän seisoi jälleen ylväänä, ja hänen äänensä soi kuin kuninkaallinen säädös. Kaikki taivaan alla kuuluu valtaistuimelle, ja te sekasikiöt uskallatte riehua sen edessä. Ja sitten alempana olevien eliitin ruumiista jumalallisia varjoja vedettiin ylöspäin, kohti areenaa. Eivät vain he,
vaan kaikkialla valtakunnassa lukemattomat kultaiset sielunliekit nousivat jokaisen jumalallisen kansalaisen ruumiista lähestyen ihmiskeisaria. Areenan täyttävät kultaiset henget eivät olleet kukaan muu kuin taivaallinen kininpanssari, jumalallinen legioona, jonka ihmiskeisari itse oli aikoinaan takonut vartioimaan itäistä valtakuntaa vuosisatojen ajan. Qin Shi Huang päästi kylmän naurahduksen. Uskallatko haastaa minut? Yhdellä jylisevällä karjunnalla, tappakaa. Itse taivas vapisi. Yamato Noa, tai Rookien mestari, alkoi panikoida. Kuinka pelkkä ihmisjumala voisi kutsua sellaisia pelottavia jumalallisia voimia? Mutta hän takertui ylimielisyyteensä. Olipa miten oli, ihmisjumala oli silti vain ihminen. He eivät koskaan kilpailisi todellisten jumalien, kuten hänen Yamato no Orokinsa, kanssa. Silti hän ajatteli toista tapaa voittaa, tappaa valittu. Liu Shangshen ja ottelu oli hänen. Hän aktivoi kykynsä, ja hänen kehonsa katosi näkyvistä. Mitä siitä, että olet taivaan suunaama? En anna sinun elää tarpeeksi kauan kasvaaksesi. Salamannopeasti ulkomainen mestari ilmestyi uudelleen Liu Changshengin taakse. Sekä dekaani Ali Xian että Liu Yanran huusivat varoituksen, takanasi. Kilähdys. Terä hipaisi hänen niskaansa, mutta ei edes onnistunut naarmuttamaan häntä. Liu Shangsheng tarttui heti vastustajansa ranteeseen. Boom! Täydellisellä yli-olan heitolla hän paiskasi vihollisen areenan lattiaan. Yleisö haukkoi henkeään. Hänestä tuli juuri jumalallinen valittu, eikö? Eikö niin? Ja hänen resonanssinsa jumalansa kanssa on tuskin mitään. Kuinka hän voi olla näin vahva? Höhlä. Toki. Yhteensopivuuteni Pangun kanssa on alhainen, vain 1%, mutta jopa tuo pieni osuus antaa minulle luomisen itsensä voiman. Mitä tulee Matsumoton ruosteiseen terään, hän virnisti pilkallisesti. Lelu ei edes pystyisi naarmuttamaan ihoani. Kehoni on jo yhtä kova kuin kivi. Sakura-valtakunnan mestari nousi nopeasti jaloilleen selvästi järkyttyneenä. Hän ei ollut odottanut, että Liu Shangshengillä, juuri heränneellä valitulla, olisi niin hirviömäistä fyysistä voimaa, mutta hänellä oli vielä yksi ässä hihassaan. Hänen kehonsa alkoi yhtäkkiä jakautua muodostaen identtisen hahmon. Säälittävä Mato, sinulla ei ole aavistustakaan, mitä todellinen jumalallinen magia edes on. Matsumoto karjui. Varjokloonitekniikka. Tässä on ero meidän välillämme. Klooneillani on kaikki voimani. Nyt on 2 yhtä vastaan. Katsotaan kuinka kauan kestät. En tuhlaa sanaakaan. Syöksyin eteenpäin ja tartuin molempiin hänen jalkoihinsa. 1 klooni, 1 alkuperäinen. Boom! Paiskasin 2 ruumista yhteen luita murskaavalla voimalla. Virnistin. On myönnettävä, että assesarvoiset jumalalliset valitut on todella rakennettu eri tavalla. Itäisen valtakunnan yleisö raikui. Jotkut huusivat nimeäni ja tytöt käytännössä heittäytyivät päälleni. Menemme naimisiin. Ei myötäjäisiä, ei ehtoja. Heitänpä vielä 10 taloa häälahjaksi. Samaan aikaan Sakura-valtakunnan asenteessa puhkesi kaos. Yleisö muuttui omahyväisestä epätoivoiseksi pyytäen Yamada Naraokea päästämään valloilleen jumalallisen vihansa ja murskaamaan koko Dasha-valtakunnan. Jopa heidän vapiseva keisarinsa tiesi, että jos he häviäisivät tämän taistelun, se järkyttäisi heidän kansansa uskoa ja ylpeyttä ytimiään myöten. Yamatohroki ei voinut hävitä, mutta rukouksista huolimatta kutsuttujen jumalallisten soturien hyökkäys silpoi Yamatohrokin ruumista jatkuvasti. Pian sen muoto makasi palasina hajallaan areenalla. Qin Shi Huangilla oli nyt murskaava etulyöntiasema, mutta taistelu oli kaukana ohi. Vapisten suuri käärme kuiskasi loitsun. Se uhraisi nyt itse Sakura-valtakunnan kansalaisten sielut voimistaakseen kiellettyä jumalallista rituaalia, sen viimeistä mahdollisuutta voittoon. Ja hetkessä riemuitsevat katsojat, jotka kerran huusivat, mene, mene, höyrystyivät ja sulivat pois jumalallisen energian polttavassa kuumuudessa ilman edes aikaa huutaa. Lähes eloton Yamato no Oroki purskahti yhtäkkiä uutta elinvoimaa. Nieltyään uhrattujen katsojien sielut, sen haavat uusiutuivat pelottavaa vauhtia. Muutamassa sekunnissa pedon keho oli täysin palautunut, vahvempana kuin koskaan. Sillä välin olin täysin nujertanut Matsumoto Gentson. Sääntöjen mukaan jumalallisen valitun kaatuessa summonjumala kutsutaan takaisin luomisen portille. Siksi en tappanut häntä heti. Minun piti varmistaa, että esi-isä kukisti Yamanorokin katkaisemalla säikeen juuresta. Käärme päästi ilmoille synkän naurun. Tyhmä ihminen, luuletko todella taistelevasi vain minua vastaan? Todellinen vihollisesi on lukemattomat sielut takanani, Sakura-valtakunnan ihmiset. Qin Shi Huang kavensi silmiään halveksuvasti. Joten ne, joita kutsut kansaksesi, ovat vain polttoainetta, joka heitetään pois. Kehtaat kutsua itseäsi jumalaksi. Sillä hetkellä keisarin ääni jylisi raivosta. Kohtelet palvojiasi kuin teuraseläimiä ja kehtaat kutsua sitä jumalalliseksi.
Paniikki levisi Sakura-valtakunnan leirissä. Useimmat olivat jo paenneet kauhuissaan, että he olisivat seuraavia olennon, jota he kerran kunnioittivat, syömiä. Qin Shi Huang, mies, joka etsi kuolemattomuutta ja jota kerran pilkattiin siitä, virnisti nyt. Ehkä en koskaan löytänyt ikuista elämää, mutta löysin tekniikan. Se ei ehkä suo minulle jumaluutta, mutta se riittää enemmän kuin tarpeeksi tuhoamaan valhejumalan, kuten sinut. Keisari kohosi taivaalle säteilevään kultaan verhottuna. Hän lausui juhlallisen valan, nouskoot kaikki olennot kuin lohikäärmeet, ja kaikukoon keisarin nimi ikuisuuden halki. Seuraavalla hetkellä hänen kehostaan purskahti kultaisia valojuovia, jotka laskeutuivat kuin jumalallinen sade jokaisen soturin päälle, joka oli kutsunut suojelushengen, siunaten heidät keisarin viimeisellä tahdolla. Jokainen ihmisjumala oli nyt täynnä keisarin perimää pitkäikäisyyden viljelytekniikkaa, mikä paransi nopeasti heidän synkronointiaan valitsemiensa jumalien kanssa. Jopa tavallisesti rauhallinen Lu Inran näytti järkyttyneeltä. Hänen jumalallinen resonanssinsa nousi villisti. Eikä vain häntä, kaikki tunsivat valtavan voiman virtaavan sisällään. Samaan aikaan keisarin keho oli muuttunut hauraaksi kuin tuulessa lepattava kynttilä, mutta hän ei katunut mitään. Hänen elinikäinen toiveensa oli aina ollut Qing-dynastian ikuinen nousu, rauha kansalleen maailmassa, jossa kuolevaiset voisivat seistä lohikäärmeinä. Monien katsojien silmiin nousi kyyneliä. Tämä on esi-isiemme henki, kuolevainen, joka uskaltaa unelmoida suurempia kuin jumalat itse. Keisarin hengitys heikkeni jokaisella ohimenevällä hetkellä. Tämä oli hinta, jonka hän maksoi suojellakseen jälkeläisiään. Jopa Albionin imperiumin hallitsija oli silmin nähden ällistynyt. Käärmejumala uhrasi kansansa vallan vuoksi, mutta ihmisjumala poltti oman elämänsä heidän vuokseen. Kontrasti oli huikea. Kuiskeet täyttivät areenan. Tämä on tarunhohtoisen itäisen valtakunnan perintö. Ei ihme, että huokansaa ei saa koskaan aliarvioida. Keisari veti hitaasti vaivalloisen hengen ja huusi, missä ovat taivaalliset kinkaartilaiset. Jylisevä vastaus kaikui halki myyttisen areenan. Käskystänne, vaikka hänen ruumiinsa oli kuihtumassa, hän seisoi yhä kuin sotajumala. Minun määräyksestäni kaatakaa hyökkääjät, suojelkaa maatamme. Ihmisjumalat muodostivat taistelulinjan seisten lujana käärmejumalan edessä valmiina taistelemaan kuolemaan asti. Käärmejumala räpäytti silmiään yllättyneenä. Ihmiskeisarin aura oli lähes sammunut. Silti hän jotenkin kokosi yhä niin valtavan voiman. Terävällä viillolla jumalallisten sotureiden armeija halkaisi käärmeen päät verisiksi kappaleiksi. Vajaat 2,5 sekuntia myöhemmin juuri uusiutunut keho repesi jälleen hajalle ja levisi taistelukentälle. Käärmeen silmissä välähti tappava kiilto. Jos se halusi voittaa nyt, sillä oli enää yksi vaihtoehto, lisää uhrauksia. Toinen aalto, Sakuraidan valtakunnan kansalaisia pelkistettiin hetkessä tuhkaksi. Heidän elinvoimansa imeytyy väkisin polttoaineeksi. Sakura-valtakunnan keisari kalpeni kauhusta. Hän tiesi, että jos tämä jatkuisi, heidän kansansa tyhjennettäisiin luuitimeen asti. Monet uhratuista olivat eliittijumalallisia isäntiä. Koko Sakura-osasto lyhistyi polvilleen anoen käärmejumalaa lopettamaan oman elämänsä. He eivät kestäneet enää menetyksiä. Jotkut jopa kirosivat sitä kyynelten läpi. Itäisen valtakunnan jumalat suojelevat kansaansa, kun taas sinä osaat vain syödä heidät. Lähes pyyhittyään pois, jo vakavasti haavoittuneena ja katkaisussa tarjonnoistaan, käärme katsoi avuttomana, kun sen massiivinen muoto repesi yhä uudelleen hajalle. Tilaisuuden nähdessään keisari nosti kätensä ja alkoi koota säteilevää kultaista energiamiekkaa. Kuuntele hyvin, Yamato Noroki, seuraajasi ovat hylänneet sinut. Nyt sukella minun määräyksestäni. Sillä karjunnalla hän päästi valloilleen teränsä. Kultainen lohikäärme purskahti lävistämällä taivaat ja käärmeen jumalallisen sielun. Siten jumalallisen kaksintaistelun tulos oli sinetöity. Sakura-valtakunta oli kaatunut. Voitto kuului Shinjolle. Yamadan, no Oroshin, kuoleman myötä. Liu Shonking ei nähnyt mitään syytä säästää Matsumoto Gentsonea. On sinun aikasi liittyä häneen. Hän murahti polkien alas terävällä naksahduksella, kun Gentsonen niska napsahti. Aivan näin kerran ylpeä jumalallinen mestari romahti elottomana verilammikkoon. Isäntä nauroi, hänen äänensä oli täynnä jännitystä. Nyt, se oli taistelun arvoinen muistettavaksi. Sitten hän korotti ääntään ilmoittaakseen, Liu Chomsham suuren sian valtakunnasta vastaan Matsumoto Gentson Sakura-valtakunnasta. Voitto menee Liu Chomshamille. Nykyinen pistetilanne on 1-2. Koko stadion purskahti villiin riemuun. Hän todella teki sen. Liu Shangsheng todella voitti. Jopa rehtori oli ällistynyt sanattomaksi. Tätäkö se tarkoittaa, että uhmaa jumalia kuolevaisen tahdolla? Ei. Voittaa heidät suoraan. Jopa erotuomari ei voinut piilottaa ihailuaan tämän taistelun jälkeen,
mutta sota ei ollut vielä ohi. Lyhyen levon jälkeen molempien kansojen jumalallisia mestareita pyydettiin valmistautumaan seuraavaan otteluun. Qin Shi Huang päästi ilmoille heikon yskän noustessaan hitaasti seisomaan. Hänen kumarainen hahmonsa näytti sydäntä särkevän hauraalta. Suuren Xia-valtakunnan väkijoukko huusi, teidän majesteettinne, ihmeissään ja ahdistuneena hänen äkillisestä heikkoudestaan. Rehtori Ali Xian huokaisi syvään. Hänellä on vähän uskon voimaa jäljellä tukemaan häntä. Tämä taistelu tyhjensi hänet ytimeen asti. Qin Shi Huangin muoto alkoi hehkua himmeästi liueten kultaisten valojuovien virtoihin. Liu Shangsheng ryntäsi avuttomana eteenpäin yrittäen estää haalistumisprosessia. Lempeällä hymyllä Qin Shi Huang jätti viimeiset sanansa, Shangsheng, en voi kulkea loppua polkua kanssasi. Ennen kuin hän edes ehti lopettaa lausetta, hänen ruumiinsa muuttui sumuksi ja katosi. Edessä ei ollut edes viimeistä kosketusta. Jumalalliset olennot ovat täysin riippuvaisia uskon vahvuudesta. Mutta ilman palvojia yli vuosituhat, Qin Shi Huang oli maksanut tästä taistelusta elinvoimallaan. Ali Xianin puhuessa hänen silmänsä täyttyivät kyynelistä. Olemme arvottomia jälkeläisiä. Unohdimme hänet. Juuri silloin ilmestyi järjestelmäpaneeli. Qin Shi Huang, jäädytetty väliaikaisesti, odottaa uskon palauttamista ytimen uudelleen rakentamiseksi, voidaan kutsua uudelleen myöhemmin. Lu Shengshengin side häneen oli nyt huimat 90%. Lu Shangxing yllättyi huomatessaan, että keisarikin ei ollut todella kadonnut. Hän palaisi, kun tarpeeksi uskoa on kerätty. Vielä odottamattomampaa oli se, että hänen oma resonanssinsa Pangun kanssa oli myös kasvanut. Heti kun hän näki järjestelmän ilmoituksen, hän tunsi vihdoin olonsa levolliseksi. Hetki sitten hän oli melkein liikuttunut kyyneliin. Jos hän jonain päivänä voisi kutsua satoja jumalallisia mestareita ja jopa pyytää Pangua laskeutumaan, itäisen valtakunnan täydellinen voitto ei olisi enää fantasiaa. Jos Pangu astuisi kentälle, yhdelläkään vihollisella ei olisi mahdollisuutta. Liu Shangsheng seisoi ylpeänä korokkeella ja huusi väkijoukolle, keisarikin ei ole jättänyt meitä. Hän lepää vain nyt, kun hänen nimensä kaikuvat jälleen itäisen valtakunnan poikki. Se on hänen loistavan paluunsa hetki. Kuultuaan tämän Ali Xian määräsi välittömästi keisari Qinin perinnön tallennettavaksi ja säilytettäväksi pyhissä arkistoissa tulevien sukupolvien muistettavaksi ja kunnioitettavaksi. Itäisen valtakunnan henkeä ei saa koskaan haudata ajan hiekkoihin. Juuri sillä hetkellä, katsomon alla, miekkajumala Liu Qing saapui sihteerinsä kanssa. Hän oli seuraava kilpailija myyttisessä taistelussa. Kuitenkin juuri silloin hänen sihteerinsä virnisti pahasti ja kuiskasi, verelläni avaan jumalallisen areenan. Sihteeri nosti yhtäkkiä kätensä ja osoitti Lu Qingiä. Hänen äänensä oli kylmä ja selkeä. Sakura-kuningaskunnan Hanamiko haastaa täten Granxian Lu Qingin jumalalliseen areenataisteluun. Taistelu alkaa 10 minuutin kuluttua. Lu Qing oli hämmästynyt. Olit vakoilija Sakura-kuningaskunnasta koko ajan, mutta kiireellisempää oli se, että hänen joutuessaan tähän taisteluun Granxialla ei olisi ketään jäljellä taistelemaan pääareenalla. Nähtyään peitteensä paljastuneen Hamamiko luopui kaikesta teiskentelystä. Hän oli piileskellyt Lu Qingin rinnalla 10 pitkää vuotta odottaen juuri tätä hetkeä. Hän uskoi, että kun Lu Qing on poissa kuvioista, jopa lahjakkain itäisen valtakunnan jumala murskataan ennen kuin he voisivat nousta. Hänen silmissään Grand Xia oli tarkoitettu alistumaan Sakura-kuningaskunnalle. Kylmällä virnistuksella Liu Qing veti miekan selästään. Hänen takanaan ilmestyy jumalallinen varjo. Uskallat iskeä varjoista, maksat siitä hengelläsi. Sinun kaltaisesi petturit eivät ansaitse mitään vähempää kuin kuolemaa terästäni. Samaan aikaan dekaani Lishien sai tiedon salamurhayrityksestä miekka kuolematonta vastaan ja oli järkyttynyt ytimeen saakka. Hän ilmoitti nopeasti väkijoukolle, että Sakura-kuningaskunnan vakooja on väijyttänyt miekka kuolemattoman Lusingin, eikä hän voi osallistua tulevaan otteluun. Granxian on valittava uusi kilpailija. Uutiset lähettivät shokkiaaltoja areenan läpi. Raivokkaat äänet nousivat elämän ja kuoleman taisteluun. Nyt jopa miekkakuolemat omamme on kaatunut. Mahdollisuutemme katoavat kuin pöly, varsinkin kun Yamato no Orochi oli jo tappanut 2 Grand Xia-akatemioiden 4 dekaanista, ja vain Lusing oli säilyttänyt voittamattoman ennätyksen Sekuran jumaluuksia vastaan. Ja nyt, kun otteluun on enää hetki aikaa, Grand Xia ei ole vieläkään löytänyt uutta taistelijaa hänen tilalleen. Suahduksella dekaani Ali Xianin takana nousi liekehtivä Phoenix-haamu, joka säteili voimaa ja majesteettisuutta. Liu Shangsheng on kuluttanut voimansa edellisessä taistelussa. Anna nyt tämän vanhan miehen astua kentälle, mutta astuin nopeasti eteenpäin ja vastustin. Dekaani, anna minun taistella tämä kierros. Uskon todella, että voittomahdollisuuteni ovat paljon suuremmat kuin sinun.
Otan mieluummin riskin, kuin katson sinun uhraavan itsesi turhaan. Sanoistani huolimatta Xian epäröi edelleen ajatellen, että olin vain urhea. Jopa 2 huippulahjakkuutta yrittivät estää minua. Jokainen jumala, jonka kutsut, ei ole sellainen, jonka tunnet. Sitä paitsi dekaanilla on vertaansa vailla oleva viisaus, ja hän on 4 akatemian vahvin. Hänen mahdollisuutensa voivat itse asiassa olla paremmat. Käännyin Liu Yinranin puoleen ja kohtasin hänen katseensa. En ole uhkarohkea. Minulla on todella mitä tarvitaan voittaakseni tämän taistelun. Heti kun lopetin puhumisen, majesteettinen torni kohosi hitaasti takanani, kimaltellen jumalallista loistoa. Hymyilin ja sanoin, minulla oli kerran unelma. Tyyni kuolematon kosketti otsaani, ja kun heräsin, muinaiset myytit, jotka olivat piilossa itäisessä valtakunnassa, oli kaiverrettu mieleeni. Legendaariset hahmot, jotka aika oli kerran unohtanut, alkoivat herätä ajatuksissani. Väkijoukko oli hämmästynyt kohoavasta rakenteesta. Minkälainen valtakunta tämä on? Miten tällainen taivaallinen palatsi voi olla olemassa? Mutta se, mikä tuli seuraavaksi, järkytti heitä vielä enemmän. Ääneni kaikui jumalallisen areenan poikki. Taivaissa on Jade-pääkaupunki, 12 tornia ja 5 kaupunkia. Kuolematon suunasi minua ja antoi minulle pitkän iän. Sanojeni kaikuessa useita Feenikslintuja liiteli itäisen valtakunnan poikki takanani, tanssien taivaalla kuin näky taivaasta. Nähdessään kohtauksen dekaani, Lishan alkoi spekuloida. Muinaisina aikoina jotkut saavuttivat äkillisen valaistumisen, viisaita, jotka kohosivat yön yli, munkkeja, joiden ruumiit pysyivät turmeltumattomina kuoleman jälkeen. Jos Lu Shangsheng todella koki tällaisen läpimurron, niin hänen unohdettujen jumalien tunnistamisensa on ymmärrettävää. Lu Shangsheng astui eteenpäin ja seisoi dekaanin edessä, hänen silmänsä päättäväisinä. Eikö tämä riitä todistamaan vahvuuteni? Minun pitäisi taistella seuraava taistelu. Kaupunginjohtaja, edelleen huolissaan, sanoi, tiedän, että haluat todistaa itsesi, mutta dekaanilla on vertaansa vailla oleva tieto jumalallisista teksteistä. Hänellä saattaa olla paremmat mahdollisuudet. Olet nuori. Sinun ei tarvitse vaarantaa henkeäsi ylpeyden vuoksi. Vastaamatta Lu Shangsheng lähestyi dekaani Lia ja puhui selkeästi. Feeniks kohoaa 9 taivaan yläpuolelle, syntynyt uudelleen tulesta Kunlunin huipulla. Punainen hedelmä nokassaan, se heittää kultaista valoa 8 suuntaan. Xianin katse lukittui hänen jumalalliseen henkeensä, ja hänen hämmästyksekseen hän näki sen kasvavan vahvemmaksi, täynnä jumalallista luontoa, Liu Shongqingin itsensä lahjaa. Yleisö puhkesi huutoon. Vasta nyt he tajusivat, että niin kutsuttu Shinlintu oli itse asiassa legendaarinen Feeniks. Sen todellinen nimi on kadonnut aikaan, ja nyt sen paljasti Liu Shangsheng. Liu virnisti himmeästi. No, kuinka luotat minuun? Myytit, jotka tunnen, menevät paljon pidemmälle kuin mitä kirjoissa on kirjoitettu. Lopulta dekaani Lee nyökkäsi. Liu Shangsheng, todella siunaus kansallemme. Hän antoi Lulle merkin levätä ennen seuraavaa taistelua, mutta Lu Shangsheng ei palannut paikalleen. Sen sijaan hän käveli Lu Yanranin luo. Vakaalla, voimakkaalla äänellä hän sanoi, nyt on sinun vuorosi. Herra Vun pelkäsi läpi ajan. Shongqingin taistelussa jopa jumalat vapisivat. Rautaratsuväellä ja kultaisilla keihäillä pyyhkäisit läpi 6 kuningaskuntaa ja sait demonit itkemään. Välittömästi jumalallinen valo, joka ympäröi Liu Yinranin kutsumaa jumalaa, Bai Kita, leimahti rajusti. Tukahduttava tappamisaikomus täytti ilman. Jälleen kerran Liu oli täyttänyt Jumalan jumalallisella luonteella. Tällä kertaa sotajumala silällä. Joka kerta kun hän teki niin, hänen oma elinvoimansa ehtyy yhä nopeammin. Kaikki olivat ällikällä lyötyjä. Liu Shangsheng, jota aiemmin pidettiin epäonnistuneena opiskelijana, oli juuri antanut itäisen valtakunnan Ästason jumalalle uuden jumalallisen luonteen, eikä hän tehnyt sitä kuuluisuuden vuoksi, vaan sytyttääkseen toivonkipinän kansalleen. Ihmisten silmissä hänen hahmonsa oli kasvanut pitkäksi, mahtavaksi, lähes sankarilliseksi. Ilman hänen väliintuloaan tänään, itäinen valtakunta olisi varmasti kaatunut. Sillä hetkellä kierros myyttisellä areenalla oli alkamassa. Juontaja kääntyi molempien leirien puoleen ja kuulutti äänekkäästi. Astuisivatko kilpailijat lavalle? Itäistä valtakuntaa edustaa jälleen ihmelapsi, joka oli juuri ällistyttänyt maailman, Lu Shangsheng. Sakura-valtakunta oli puolestaan lähettänyt uuden kilpailijan, Sakura Momokan, jonka jumalallinen henki oli erikoistunut viehätykseen ja viettelykseen. Sakura-joukosta nousi Ivan aalto. Itäisellä valtakunnalla ei todellakaan ole ketään jäljellä. He lähettävät edelleen Liun Shangsheng, Sakura-keisari virnisti istuimeltaan. Miekka kuolemattoman viereen istutettu varjo on aktivoitu. Momokan viehätysvoimaan perustuvan Jumalan kanssa hän oli varma,
että tämä kierros oli jo voitettu. Sakura Momoka hymyili suloisesti. Odotan tätä duo-lukuinia innolla. Hetken aikaa, jos jätti huomiotta valtion, josta hän oli kotoisin, hänen ulkonäkönsä oli melkein viaton. Mutta siinä oli ongelma. Sakurasotureiden myrkky oli syvemmällä kuin heidän kauneutensa. Itäisen valtakunnan katsomoissa lukemattomat nuoret miehet lumoutuivat hänen ulkonäöstään. Heidän katseensa olivat hämmentyneitä. Deani Mishin puristi hampaitaan. Tuo viehätyskyky, se on odotettua vahvempi. Mutta miksi meillä ei ole nolla tietoa hänen taustastaan? Sillä hetkellä Sakura Momoka asetti kätensä kutsumiskivelle. Heti hänen taakseen ilmestyi useita jumalallisia siluetteja, jotka kylpivät hohtavassa valossa. Samanaikaisesti areenan yläpuolelle ilmestyi 50 sekunnin lähtölaskenta. Momoka vilkaisi Lu Changzhengiin, joka ei ollut vielä kutsunut jumalaansa, ja virnisti leikkisästi. Mikä hätänä, Lu Kuan? Oletko vieläkin poissa tolaltasi? Eikö sinun pitäisi kutsua jumaluuttasi jo nyt? Itäisen valtakunnan yleisö kasvoi näkyvästi ahdistuneeksi. Aikaa on alle minuutti jäljellä. Mitä hän odottaa? Pitäisi kutsua jo. Samaan aikaan Momokan rituaali oli jo päättynyt. Hänen takanaan seisoi upea hahmo, jolla oli 9 huojuvaa pyrstöä. Hänen läsnäolonsa oli elegantti ja vaarallisen viettelevä. Britannian kuningaskunnan katsomoissa useat sivustakatsojat haukkoivat henkeään. Kuka tämä jumalallinen olento on? Hän on aivan henkeä salpaava. Jopa Indra-alueen stoalaiset munkit punastuivat. Sillä hetkellä kun tuo kettueläin ilmestyy, hän herätti tunteita, joiden he uskoivat jo haudanneensa. Tätä erityistä jumaluutta ei ollut koskaan aiemmin nähty lavalla, jättäen koko areenan tietämättömäksi hänen henkilöllisyydestään. Mutta Lu Shangzhen päästi vain ilmoille rauhallisen naurahduksen. Aivan kuten hän odotti, hän oli kutsunut Tamamonomea, Sakuran 3 suuresta jokaikuningattaresta voimakkainta, joka oli vertaansa vailla kauneudessaan ja viehätyksessään. Kun hänen henkilöllisyytensä oli vahvistettu, Lun ei tarvinnut enää epäröidä. Vain 30 sekuntia jäljellä, hän teki siirtonsa. Hän painoi hitaasti kätensä kutsumiskristallia vasten. Seuraavalla hetkellä hänen silmänsä laajenivat hieman. Hän ei ollut odottanut kutsuvansa häntä. Vahvalla äänellä hän lausui, Marsalkka Tianpong, porttien vartija. Rautapanssari loistaa kylmänä auringossa. Hänen haravansa murtaa kaikki viholliset. Hänen 36 muodonmuutostaan valloittaa jokaisen koettelemuksen. Tällä kertaa Liu oli herättänyt Marsalkka Tianpengin, Shu Ganglain, legendaarisen villisian soturin. Deani Alixian ja kaupunginjohtaja vaihtoivat hämmentyneitä katseita. Onko Liu Shangzhen todella kutsumassa joukailuokan soturia? Tähän liittyy kuitenkin yksi mutta. Liu Shongqingin jumalallinen ydinside oli ihmisjumalaan, ja tällainen side määritti, mistä pantheonista hän pystyy kutsumaan. Hänen aiempi menestyksensä Pangun kanssa oli täysin sen mukainen. Mutta nyt, yritys kutsua joukaijumalaa oli vaarallinen uhkapeli. Jos hän epäonnistuu, hän kuolee välittömästi jumalallisella herätysalustalla. Astuen eteenpäin juhlallisella armolla, hän huusi, minä, Lu Shangzhen, toivotan nöyrästi tervetulleeksi Marsalkka Tampungin, Shu Ganglain, saapumisen. Sakura-kansakunnan katsomot purskahtivat epäuskoon. Tuo kaveri on menettänyt järkensä. Kutsumassa jokaia. Jokainen epäonnistunut yritys historiassa päättyy kuolemaan. Jopa Sakura-keisari nauroi tyytyväisenä. On selvää, että häneltä on keinot lopussa, hän ei pysty kutsumaan toista ihmisjumalaa. Hän kääntyy nyt holtittomasti jokain puoleen. Mutta sitten, kaikkien hämmästykseksi, Marsalkka Tianpengin kohoava taivaallinen projekti alkoi haalistua paljastaen silmiinpistävän komean miehen seisovan pitkänä alustalla. Koko Sakura-joukko oli ällistynyt. Odota, mitä? Hän todella onnistui. Se on mahdotonta. Samaan aikaan itäisen valtakunnan puoli purskahti iloon. Kukaan ei tiennyt, miten Loom onnistui kutsumaan jokain, mutta yksi asia oli selvä, hän oli todella poikkeuksellinen. Deani Lishin hymyili lämpimästi kuin ylpeä vanhempi. Vaikuttaa siltä, että Pangan perintö on syvempi kuin osasimme kuvitellakaan. Tämän myötä itäisellä valtakunnalla on ehkä vielä toivoa. Sakura-keisari virnisti halveksivasti. Vaikka Joukai otti ihmisen muodon, hän on silti mies. Kukaan elävä ihminen ei voi vastustaa Hamamo Nomain viehätystä. Marsalkka Tianpeng seisoi pitkänä jumalallisen areenan keskellä, puristaen 9 hampaista haravaansa. Hänen vaikuttava kehonsa ylitti helposti 3 metriä. Lu Shangzhen tuijotti kunnioituksella. Se on valtava. Marsalkka kurtisti kulmiaan. Miksi täällä on niin meluisaa? Liu astui nopeasti eteenpäin ja selitti, tämä on myyttinen areena. Ulkomaalaiset jumalat ovat tulleet tukahduttamaan itäisen valtakunnan. Minä, Lu Shangzhen,
pyydän nöyrästi marsalkka Tianpengia puolustamaan kotimaatamme näiltä hyökkääjiltä. Mutta hänen yllätyksekseen marsalkka kutisti rennosti massiivisen aseensa ja työnsi sen maahan. Olen saanut tarpeekseni verestä ja sodasta. Olen aina halunnut vain nauttia Kuutamosta ja rauhasta ja seurata häntä hiljaa. Mitä tekemistä ulkomaalaisilla jumalilla on minun kanssani? Äänekkäästi puuskuttaen hän kääntyi ikään kuin kävelläkseen pois alustalta. Liu huusi epätoivoisesti. Marsalkka, taistelkaa edes kerran idän valtakunnan puolesta. Tianpeng murahti ja kaiveli korvaansa. Olet yhtä äänekäs kuin muutkin. Pahaiset korvani ovat räjähtämäisillään tästä lörpöttelystä. Tajuten, ettei suostuttelu riitä, Liu kokeili toista lähestymistapaa. Haluatko yhä nähdä Lady Chanen tai ehkä apinakuninkaan ja Tan Santsangin? Tähän marsalkka pysähtyy kuin seinään. Hän kääntyy silmät sirrillään. Maailma, jossa tuskin on suitsuketta jäljellä, kuoleva jumalien aikakausi. Silti sinä, miten tiedät Changesta ja siitä kirotusta apinasta ja munkista myös? Liu Shangshen virnisti. Alarvioit minua. Marsalkka, en ainoastaan tiedä heistä, minulla on voima tuoda heidät takaisin. Marsalkka Tianpeng kavensi silmiään. Sinä kutsuisit heidät. Älä ole naurettava. Liu kumartui lähemmäs, ääni rauhallinen mutta vakaa. Tiedän, että olet kyllästynyt olemaan jonkun muun nappula, mutta entä jos voisin kutsua idän valtakunnan jumalat, koota itse jumalallisen voiman ja repiä pimeyden palasiksi palauttaakseni kunniasi. Hän lisäsi, auta minua tänään, niin saari Shushange, suuri viisas, ja Tang Santsang vapautetaan, mutta sinun on taisteltava idän valtakunnan puolesta juuri nyt. Heti kun sanat lähtivät hänen suustaan, ylivoimainen jumalallinen voima purkautui marsalkka Tiemposta. Silmänräpäyksessä marsalkka palasi todelliseen muotoonsa ja tarttui luuteaa kauluksesta. Kehtaat leikkiä kanssani. Vanha sika ei lankea halpoihin temppuihin. Marsalkan valtava käsi kiristyy luuen kaulan ympärillä, mutta luu sai nopeasti änkytettyä. Odota, ennen kuin murskaat minut, katso jumalallista suojelijaani. Punainen aura puhkesi eloon hänen takanaan, kuva Pangusta, luomisen alkujumalasta. Luu haukkoi henkeään. Päästä minut irti, tai kuolen vakavasti tänne. Tianpong jäätyy. Pangu, ylin, hitaasti hän hellitti otteensa. Hänen katseensa muuttui, nyt täynnä vastausahakoista kunnioitusta. Joten se on totta, olet todella kutsunut Pangun. Näyttää siltä, että todella aliarvioin sinut. Luu päästi kuivan yskän ja sai aikaan rasittuneen hymyn. Joten marsalkka, oletko halukas taistelemaan nyt? Sillä hetkellä selköys palasi Zhugonglian silmiin. Hänen katseensa nyt rauhallinen ja päättäväinen. Jos jopa suuri Pangu on uskonut sinuun, niin minäkin uskon. Nimeä vain kohde. Tämä vanha sika murskaa kenet tahansa osoitat. Heti kun hän lopetti puhumisen, Liu Shangshen kiinnitti katseensa edessä olevaan naiseen. Veli, seuraava vastustajasi on hän. Zhu Kenglai seurasi hänen katsettaan ja virnisti. Nainen. Yksi isku ja hän on valmis. Mutta Liu varoitti häntä vakavasti. Älä aliarvioi häntä. Hänen jumalallinen henkensä on 9-häntäinen kettu. Hän on erikoistunut viehätysmagiaan, erityisen tappava miehiä vastaan. Ympäri areenan, naurua kaikui vastakkaisesta liitosta. Katso tuota. Liu Shongqing seisoo vain siinä, täytyy olla jo langennut hänen temppuihinsa. Jylisevällä rysäyksellä 9-hampainen harava iskeytyy maahan, ravistaen alustaa. Seuraavalla hetkellä Zhu Kanglai veti jumalallisen muotonsa takaisin ja astui eteenpäin ihmisen hahmossa valmiina taistelemaan rinta rinnan Lu Shongqingin kanssa. Longshinjin yllätykseksi heti Koon Zhu Kanglai otti ihmisen muotonsa, hän lumosi välittömästi monet liittoutuneen federaation naispuoliset katsojat, jättäen heidät täysin pauloihinsa. Samaan aikaan Brahman valtakunnan katselualueella munkit kuiskivat keskenään. Tällä muinaisella pedolla on selvästi valtava jumalallinen voima. Pale Empire-alueella vanhempi mies mumisi. Mietin, voiko tämä uroshenkieläin vastustaa Hamamon viettelevää viehätystä. Areenalavalla jumalallinen verityttö alkoi astua eteenpäin hitaasti. Seuraavalla hetkellä hän pudisti yhtäkkiä kimononsa päältään, hymyili ja teki ehdotuksen. Hyvä Longshen, mikset liittyisi idän valtakuntaamme? Toivottaisimme sinut ilomielin tervetulleeksi arvostetuimmaksi vieraaksemme. Hän uskoi vakaasti, että jos Liu Shongqing päättäisi liittyä heidän ryhmäänsä, Sekurifaliiton ihmiset toivottaisivat hänet tervetulleeksi avosylin, ehkä jopa kunnioittaisivat häntä arvostettuna vieraana. Toisin kuin idän valtakunta, hän väitti, ettei heidän puolensa koskaan antaisi äskettäin heränneen valitun joutua vaaraan uudestaan ja uudestaan. Sillä hetkellä Sekirofalin valittu loi viettelevän loitsun hiljaa houkutellen. Jos tulet meidän puolellemme, voisin jopa harkita kanssasi naimisiin menoa.
Se sai dekaani Li Xianin hikoilemaan kylmästi. Tämä ei ollut enää taistelu, vaan täysimittainen psykologinen hyökkäys. Kaupungin herra huusi hädissään. Liu Shangsheng, älä anna hänen sotkea päätäsi. Liu Shangsheng tunsi hänen lumouksensa painon. Se oli vahva, vaarallisen vahva. Jos ei hänen järkkymätön tahtonsa, hän olisi saattanut jo langeta hänen viehätyksensä alle. Jopa idän valtakunnan ihmisten joukossa, jotka ovat yleensä raivoisia ja anteeksiantamattomia, monet punastuivat nolostuneina. Jos jo kaukaa katsoessa heidät ahdisti, miten Lu voisi vastustaa läheltä? Mutta hänen vastauksensa oli selvä. Hän kieltäytyi liittymästä Secure Fall-liittoon. Vastakkainen valittu ei selvästikään ollut valmis luopumaan. Lu ei vaivautunut vaihtamaan enempää sanoja. Napsautuksella hän kutsui esiin 9-hampaisen haravan. Tämä ei ollut mikään tavallinen ase. Se oli jumalallinen projekti, joka myönnettiin sen jälkeen, kun Marsalkka suostui taistelemaan. Sen kautta Lu käytti nyt vilauksen haravan todellisesta voimasta. Tajuten, ettei hän voisi voittaa häntä puolelleen, vastakkainen valittu lopulta huokaisi. Mikä harmi! Sinulla oli niin valoisa tulevaisuus, ja heitit sen vain itse menemään. Liu Shongqingin ilme ei värähtänyt. Sinun torjuminen ei tarkoita tulevaisuudestani luopumista. Edellisessä elämässäni modernin historian luennolla professorini kertoi minulle kerran voimakkaan totuuden. Arvokkuus on vain terän reunalla. Totuus on olemassa vain tykin kantaman sisällä. Nuo sanat jäivät mieleeni. Jos jatkaisin perääntymistä ja konfliktien välttämistä, ruokisin vain vihollisteni ylimielisyyttä ja laittomuutta. Jos perääntyisin nyt, miten voisin kohdata miljoonat kansalaiset, jotka seisovat takanani? Idän valtakuntamme on kohteliaisuuden ja hyveen maa, mutta ystäville tarjoamme hienoa viiniä ja ruokaa. Vihollisille vain terästä ja tulta. Idän valtakunnan yleisö puhkesi jyliseviin suosion osoituksiin. Arvokkuus on vain terän reunalla Secure Fall-liittoa vastaan. Vastaamme luodeella ja terillä. Kun valmistauduin taisteluun, takanani olevat suosion osoitukset yltyivät jälleen. Ne, jotka uskaltavat haastaa idän valtakunnan, rangaistaan riippumatta siitä, kuinka kaukana, ja niiden yläpuolella soi uhmakas laulu. Lu Shangsheng, veitsenterävä ja taipumaton. Samaan aikaan kaukaisissa Panteonin saleissa nuori poika lakaisti käytävää. Yhtäkkiä kultainen valo sai hänet siristämään ja horjahtamaan taaksepäin, kykenemättä avaamaan silmiään. Hän katsoi järkyttyneenä, kun idän valtakunnan kansallinen kohtalo kohosi ylöspäin hänen silmiensä edessä. Kauhuissaan hän kiiruhti ilmoittamaan siitä esimiehilleen. Takaisin taistelukentällä kaksintaisteluni oli alkanut. Hyppäsin ilmaan ja heilutin 9 piikkistä haravaa murskaavalla voimalla. Vastustajani vastasi tappavalla viimeistelyliikkeellä, Yamabukin kukkien tuhkasade, pajunlehtien siroilu. Hänen vuuhkansa kimalteli lumoavaa auraa, mutta en pysähtynyt edes sekunniksi. Aseeni iski suoraan siihen vuuhkaan valtavalla voimalla. Sakura-valtakunnan jumalaisen taktiikon kasvoille nousi kylmä hiki. Uutta tulokasta, jolla on tämä voimataso, ei saa päästää elämään. Hän sulki vuuhkansa, ja hänen silmänsä terävöityivät murhanhimoisesti. Hänen seuraava siirtonsa lopettaisi tämän taistelun. Hänen kätensä liikkuivat nopeasti muodostaen sinettejä. Ninjutsu, varjokloonitekniikka, hän huusi. Silmän räpäyksessä Sakura Momosta ilmestyi useita versioita kentälle. Jokainen klooni tuntui kiinteältä, erottamatonta todellisesta. Hän virnisti sisäänpäin. Entä jos voitit Matsumoto Gintsonin? Olet vain lihaskimppu. Et voi koskaan ymmärtää todellisten tekniikoiden eleganssia. Liu Shongqingin kulmat kurtistuivat. Hänen loitsujen huolintansa ylitti huomattavasti Matsumotonin. Tämä ei ollut aukko. Hän pystyy kuromaan umpeen pelkällä raalla voimalla. Yhtäkkiä hän pudottautui alas. Terät välkkyivät hänen vetäessään miekkansa esiin yhdellä sujuvalla liikkeellä. Nitten Ishiru, tyhjyysviilto, hän karjui päästään valloilleen sukunsa salaisen miekkatekniikan, joka on periytynyt sukupolvien ajan. Liu Shongqingin silmät laajenivat lähestyvän iskun edessä. Tällä hetkellä hän tajusi, ettei ehkä pysty torjumaan tätä. Swoosh! Miekan energia osui häneen suoraan lähettäen hänet lentämään rikkinäisen leijan tavoin ilmassa. Onneksi Liu Shongqing reagoi juuri ajoissa. Ennen kuin miekanisku ehti osua, hän vetäytyi nopeasti välttäen kuolettavan iskun. Siitä huolimatta isku pudotti hänet maahan. Sakura-valtakunnan väkijoukko purskahti halveksivaan nauruun. Vasta herännyt tulokas luulee voivansa voittaa Sakura Momomme. Mikä vitsi! Jopa Sakura Momo itse näytti olevan vaikuttamaton. Hän oli odottanut pitkittynyttä taistelua, mutta nyt voitto näytti olevan jo varma. Yksi hänen klooneistaan virnisti, katsotaan, miten väistät seuraavan. Swish, swish, swish.
Miekaniskujen ryöppy satoi alas kuin terien myrsky. Liu Shangshen katsoi alas laskeutuvaa tulitusta tyynipaineesta huolimatta. Hän tiesi, ettei enää ollut minnekään paeta. Ota haravani, hän karjui kanavoiden kaiken jäljellä olevan voimansa yhteen tuhoisaan iskuun. Tämä ei ollut vain raakaa voimaa. Se oli täynnä Tianpinchin 36 taivaallisen muodonmuutoksen koko painoa. Jos tämä ei toimisi, mikään ei toimisi. Isku kohosi kloonien ohi ja iski suoraan Sakura Momon todelliseen kehoon, yllättäen hänet täysin. Sakura-yleisö vaikeni. Kannustushuudot kuolivat, ja niiden tilalle tuli epäuskoisia henkäyksiä. Sakura Momo näytti selvästi hämmentyneeltä. Hän ei keksinyt, miten Liu Shangshen oli nähnyt hänen lävitseen hänen valepukunsa. Hänen kloonitekniikkansa oli lähes täydellinen. Tavalliset ihmiset eivät koskaan huomaisi mitään. Samaan aikaan, taistelukentän toisella puolella, Tama Minome väläytti viettelevän hymyn ja tarjosi marsalkka Tianpongille valinnan, polvistu nyt, ja hän antaisi hänen todistaa hänen kauneuttaan. Yleisö pidätti hengitystään miettien, voisiko tämä itäinen jumalainen soturi vastustaa hänen ylivoimaista viehätysvoimaansa. Mutta Tianpingin mielessä nousi esiin vain yksi kuva, Chane. Häneen verrattuna tämä kettutyttö näytti täysin groteskilta. Hän sanoi kylmästi, haiseva vanha kettu kuten sinä. Kova ei. Tama Minome jäätyy. Koskaan elämässään häntä ei ollut kutsuttu rumaksi, saati sitten porsaan demonin toimesta. Ennen kuin hän ehti toipua, Tianpeng syöksyi eteenpäin kuin tykinkuula. Väkijoukko purskahti, senkin siannaamainen friikki, katso itseäsi ennen kuin kutsut ketään muuta rumaksi. Voimakkaalla haravan heilautuksella Tianpung kiski, mutta Tam Noumea onnistui viime hetkellä tekemään takaperinvoltin väistääkseen. Hän vastasi nopeasti muodostaen nopeita käsimerkkejä. Hänen sormenpäissään muodostui violetti energiaorb, joka ympäröi hänen kätensä. Tulet maksamaan siitä, mitä juuri sanoit, hän murisi. Tama Minome alkoi lausua hiljaa, loitsun, joka päästi valloilleen hänen perimmäisen tekniikkansa. Samanlainen kuin legendaarinen taivaankappaleen laajeneminen, se sai hänen ruumiinsa paisumaan hirvittäviin mittasuhteisiin. Yhdellä polkaisulla hän melkein pudotti marsalkka Tianfongin tasapainosta. Tämä on minun taivaallisen demonin vihani. Hän karjui silmiensä loistaessa. Tunne minun raivoani. Hänen jättimäinen muotonsa kohosi kuin vuorisäteilen ylivoimaista painetta. Jopa Liu Shangshen kurtisti hieman kulmiaan. Jos tuo jalka laskeutuisi, Tianpeng voisi todella litistyä, mutta hän ei osoittanut pelkoa. Jos vuorovesi ei kääntyisi pian, hän lopettaisi taistelun itse. Tama Minome oli aktivoinut Sueden Amaterasun, joka tunnetaan myös nimellä Jadapeili, yksi Sakura-valtakunnan 3 jumalallisesta reliikistä. Sen voimalla hänen ydinvahvuutensa nousi lähes 10-kertaiseksi. Mutta marsalkka Tianpeng ei aikonut perääntyä. Hän karjui. Taivaallisen kehon ylösnousemus. Torrentti jumalaista energiaa 36 taivaallisesta tähdestä purkautui hänen ympärillään. Hetkessä hänen ruumiinsa laajeni vastaamaan kettutyttöjä. Kooltaan ne olivat tasavertaisia, mutta raassa voimassa aukko säilyy. Tamon sormenpäät kipinöivät kultaista valoa. Hän valmisteli vahvinta iskuaan, taivaallisen hengen iskun, mutta Tianpong nappasi hyökkäyksen vaivattomasti ikään kuin se olisi ollut vain tuulenvire. Hän pyöritti 9 piikkistä haravaansa uskomattomalla voimalla luoden kultaisen energian myrskyn. Se pyöri kuin kiemurteleva lohikäärme karjuen poikki kentän. Sitten huomattuaan aukon, hän iski. Harava iski hänen kasvoihinsa, mutta Tam Minome väisti niukasti. Yhden hetken hitaampi, ja hän olisi maksanut siitä kalliisti. Jopa Liu Shangshen hämmästyy. Tama Minome, 9-häntäinen kettu ja Sakura-valtakunnan huippudemonikuningas, oli SSS-tason jumaluus, heidän kansakuntansa piilotettu valttikortti. Silti marsalkka Tianpeng, joka oli vain SS-tason, tukahdutti häntä helposti. Se taistelu teki yhden asian selväksi Liu Shangshengille. Tulevissa taisteluissa hän ei voisi koskaan luottaa pelkästään tasoihin tuomitessaan voimaa. Väärän vastustajan aliarvioiminen voi olla kohtalokasta. Tama Minome pyyhki veren suupielestään. Hänen katseensa muuttui kylmäksi ja ilkeäksi. Senkin tyhmä sika, olet suututtanut minut täysin. Paahdan sinut kuin porsaan ja syön sinut pala palalta. Hän nosti molemmat kätensä ja hetkessä taivas pimeni, kun myrskypilvet vyöryivät sisään kuin hyökyaalto. Myös suuren sijaapuolen yleisö huomasi muutoksen mumisten hämmentyneenä. Miksi yhtäkkiä pimeni? Tamamo loihti käden heilautuksella taivaasta purppuranpunaisia tulipaloja, jotka syöksyivät alas kauhistuttavalla voimalla. Tämä oli hänen tappava liikkeensä, ketuntulen tuho. Yksi kosketus noista liekeistä, ja uhri palaisi tuhkaksi. Hän leijui ilmassa ja laukaisi tulipaloja toisensa jälkeen marsalkka Tianfongia kohti armottomassa pommituksessa. Kiihkeä hyökkäys melkein mursi Tianpingin suojakehän,
hänen henkisen kilpensä ollessa romahtamaisillaan. Dekaanin Lishanilla oli tuskanhiki otsalla, ja hän oli näkyvästi ahdistunut, mutta siitä huolimatta hän ei sanonut sanaakaan. Hän saattoi vain tuijottaa jumalallista taistelukenttää henkeään pidätellen. Sitten tapahtui dramaattinen käänne. Marsalkka Tianfong nosti kätensä ja karjui. Vettä, tule! Tuona hetkenä hänen kehostaan purkautui loistava keltainen salama, joka lävisti pilvet ja avasi taivaan. 2 jumalallista hahmoa laskeutui taivaista, Ryjin ja Fjutchin, ukkosen jumalat, jotka heiluttivat mahtavia vasaroita ja saapuivat kuin taivaan viha itse. Boom! Ukkonen jyräsi. Salama syöksyi kuin vesiputous osuen maahan tuhoisalla voimalla. Silmän räpäyksessä Tamamon omein eteen muodostui valtava kraatteri, ja palanut maa yhä savusi. Hän tuijotti kuoppaa ilmeensä muuttuessa. Voisiko SS-tason jumaluus todella päästää valloilleen jotain tällaista? Mutta todellinen shokki ei ollut vielä edes saapunut. Taivaasta alkoi laskeutua valtava vesipöörre. Jokainen vesivirta vastasi Marsalkka Tianpinchin kutsuun virraten häntä kohti kuin korkeamman tahdon käskemänä. Tamamonome rypisti kulmiaan selvästi levottomana. Mistä kaikki tämä vesi tulee? Marsalkka Tianping päästi kylmän virnahduksen ja julisti ylpeänä. Taivaallisen joen laivaston komentajana sen vesien hallitseminen on vain luonnollista. Sitten hän nousi taivaalle liitäen ylöspäin vaivattomasti kuin ratsastaen tuulella itse. Sakura-valtakunnan puolella katsojat olivat vaipuneet ällistyneeseen hiljaisuuteen. He saattoivat vain rukoilla hiljaa, ettei 9-häntäinen kettu kärsisi täydellistä tappiota. Taistelukentällä Tianfong oli valmis. Hänen seuraava iskunsa, joka oli täynnä musertavaa voimaa, oli juuri syöksymässä alas. Tämän nähdessään Tamamomella ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin aktivoida suojavallinsa, vaikka hän epäilikin sen kestävän tulevaa iskua. Boom! Sokaiseva kultainen välähdys purkautui 2 taistelijan välissä. Kempinchin 9-piikkinen harava iski suoraan hänen lumottua peiliään vasten. Crack! Peili särkyy hetkessä. Ääni oli terävä ja lopullinen. Tamamon ome seisoi jähmettyneenä epäuskoisena. Hänen kasvonsa olivat tyhjät järkytyksestä. Kuinka hänen vahvin puolustuksensa voitiin murtaa niin vaivattomasti? Sillä välin itäisen valtakunnan yleisö puhkesi riemuhuutoihin. Se isku, täysin legendaarinen. Sillä välin Sakura-valtakunnan yleisö istui täydellisessä hiljaisuudessa. Kukaan ei uskaltanut puhua. He kaikki tiesivät tämän jumalallisen taistelun häviämisen musertavat seuraukset. Marsalkka Tianfong tarttui vauhtiin päättäen viimeistellä 9-häntäisen ketun yhdellä ratkaisevalla iskulla. Raivokkaalla vaakasuoralla pyyhkäisyllä hänen 9-piikkinen haravansa repi ilmaa läpi äänivallin. Hopean välähdyksessä se meni suoraan hänen ruumiinsa läpi. Tianpong jähmettyy. Hämmennys välähti hänen kasvoillaan. Se oli jumalallinen ase, muinainen pyhäinjäännös. Edes hänen ei pitäisi olla tullut esiin vahingoittumattomana. Hänen tietämättään Tamamonome oli käyttänyt kultaisen kaskaan pakoa viime hetkellä jättäen jälkeensä harhautuksen, joka imi iskun. Nyt hänen pilkallinen ilmeensä oli poissa. Tämä porsastemoni, fyysisesti pysäyttämätön, maagisesti taitava ja jonka henkinen voima ylitti hänen omansa, oli melkein virheetön. Hänen silmänsä siirtyivät Lu Changchengiin. Milloin itäinen valtakunta tuotti valitun, joka voisi kutsua tällaisen olennon? Lu Changchen kohtasi hänen katseensa värähtämättä. Tuijota vaan akka. Vielä yksi katse, ja minun porsaani litistää sinut. Tianpeng nauroi. Se viimeinen liike, jonkinlainen pakotekniikka, eikö niin? Puhuessaan hän loihti oman loitsunsa, vesivälähdyksen. Hänen muotonsa väreili kuin vesi ja katosi ilmaan. Hajaannuksen sekunnissa Marsalkka Tianpinchin 9-piikkinen harava iski suoraan Tamamon nomen vatsaan. Hän yski rajusti, ja verta tippui maahan. Vaikka hän oli raivoissaan, hän saattoi vain puristaa hampaitaan ja sylkeä uhkauksen. Loppujen lopuksi hänet oli ylivoimaisesti voitettu, mutta hän ei ollut vielä valmis. Kädenliikkeellä hän karjui. Luuletko, että olen näyttänyt kaiken? Ajattele uudelleen. Maagisen energian aalto purkautui, ja sen myötä kutsuttiin yksi korkeuksiin kohoava hahmo hänen taakseen ja 2 aavemaista suojelijaa eteen. Sakura-valtakunnan yleisö puhkesi iloon. Hän kutsui Shuten Dojin, Ova Jitsumarun ja jopa Amaterasun. Itäinen valtakunta ei mitenkään voi käsitellä tätä. Pääjumalallinen haamu astui eteenpäin ja puhui hyytävällä uhalla. Varautukaa tuomittavaksi, idän väärä jumala. Yhdellä eleellä hänen eteensä ilmestyy leijuvia miekkoja, jotka pyörivät tappavalla tarkoituksella. Haamu liittyy mukaan. Heidän yläpuolellaan taivas pimeni, kun lukemattomat hyökkäykset sataa alas kuin jumalallinen myrsky, mutta Marsalkka Tianping pysyy tyynenä. Hänellä oli vielä yksi viimeinen ässä hihassaan. Välähdyksessä hän aktivoi tehokkaimman tekniikkansa, 36 taivaallista muodonmuutosta.
Hänen muotonsa muuttui liitäväksi kotkaksi, joka pujotteli miekkasateen läpi vertaansa vailla olevalla ketteryydellä. Saavutettuaan hyökkäysalueen ulkopuolelle, marsalkka Tianpeng palasi ihmismuotoon mutisten itsekseen. Vakavasti. Etkö voi voittaa, joten kutsut sivuhenkesi apuun. Siitä huolimatta hän ei osoittanut pelkoa kutsuttuja jumalallisia henkiä kohtaan. Tamamonome melkein nauroi raivosta. Sinä itsepäinen sika, otat raskaimmat iskut vastaan ja silti jauhat paskaa. Etkö ole väistellyt koko tämän ajan? Tianpeng lukitsi katseensa häneen. Väistely. Minä. Se oli taktista manööverointia. Opi ero. Sitten hän karjui vielä kerran. Taivaallisen ruumiin ylösnousemus. Hänen ruumiinsa paisui jälleen korkeuksiin kohoavaksi, ja hänen 9-piikkinen haravansa kasvoi hänen mukanaan, nyt tarpeeksi suureksi peittääkseen taivaan. Tällä kertaa hän oli valmis päästämään valloilleen äärimmäisen liikkeensä, taivaallisen joen hyökyaallon, pyyhkäisemään pois kaikki vihollisen kutsunat yhdellä iskulla. Jumalalliset vedet sataivat alas kuin tuomio taivaista. Aaveet, jotka olivat ympäröineet Temenomenaa, katosivat heti, kun ne koskettivat sitä. Yksi jäljellä oleva henki väisti tuskin pehmeitä vesiaaltoja, selvästi kauhuissaan kosketuksesta. Hampaitaan kiristäen jumalallinen varjo kirosi. Millainen demoni tämä sika on? Miksi hänellä on loputon valikoima kykyjä? Äärirajoille työnnettynä henki raivostui. Energia aaltoili väkivaltaisesti hänen ympärillään, kun hän valmistautui päästämään valloilleen tappavimman hyökkäyksensä Tianfongia vastaan. Marsalkka Tianfong katsoi ylös, ja heti useita purppuranpunaisia tuliaaltoja syöksyy alas kuin putoavat tähdet sulkien kaikki mahdolliset pakoreitit. Boom, boom, boom. Maa järisi. Liekehtivät hyökkäykset mursivat hänen puolustuksensa ja iskivät areenalle tuhoisalla voimalla. Tianpengillä oli selvästi vaikeuksia pysyä mukana. Lopulta yksi räjähdys osui häneen suoraan. Hän syöksyi maahan purppuranpunaisen liekin täydeltä painolta. Sakura-valtakunnan väkijoukko puhkesi euforiaan. Se on jumalallinen ihme. Amaterasun ylin taivaallinen taide, edes Porsastemon ei voi selviytyä siitä. Yksi jumalallisen olemuksen sirpale riittää murskaamaan hänet. Taistelukentällä Timpoonin keho vieri areenan poikki. Hänen kultainen hehkunsa välkkyy, kun hänen jumalallinen voimansa alkoi hiipua. Liu Shangshen kavensi silmiään aistien Jumalan henkisen ytimen horjuvan. Itäinen valtakunta, hänen yleisönsä oli kalpea kauhusta. He eivät voineet uskoa Tianpongin kaatuneen. Amaterasun hahmo lähestyi hitaasti katsoen alas Tianpongiin kuin hylättyyn ruumiiseen. Olet vain peto, hän sanoi kylmästi. Kuinka uskallat haastaa jumalallisen tahdon? Mutta juuri silloin Tianpeng, puoliksi raunioihin hautautuneena kuiskasi, puhtauden sydän, herää, ja energiaryöppy syttyi uudelleen. Hitaasti hän nousi seisomaan, hänen ruumiinsa hehkui jälleen kultaa. Jopa Amaterasu oli hämmästynyt. Mitä? Tämä sika on yhä pystyssä. Varoittamatta jättiläiskäsi puhkesi halkeilleesta areenasta syöksyen suoraan yläpuolella olevaa jumalallista hahmoa kohti. Taistelukentällä jättiläiskäsi puristui tiukasti Amaterasun hahmon kurkun ympärille. Jumalallisen hahmon silmät laajenivat järkytyksestä. Hänen jumalallinen voimansa hupeni nopeasti, eikä hän voinut enää päästää edes valon pilkahdusta. Zhu Ganglai virnisti paljastaen torahampaansa. Joo, olen sika, mutta en ole koskaan ollut kenenkään karja. Bam! Äkillisellä iskuilla hän ajoi Amaterasun hengen kovaa maahan. Katsomosta kuului hurraa-huutoja. Kukaan ei odottanut tämän demonijumalan olevan niin ovela. Teiskennellen heikkoutta ja toteuttaen sitten murskaavan vastahyökkäyksen kirurgisella tarkkuudella. Lu Shangsheng seisoi hiljaa katsellen näytelmää. Nuo iskut vain sytyttivät koko itäisen valtakunnan ylpeyden uudelleen. Zhu Gonglien voiman alle murskattuna Amaterasun hahmo ei voinut enää pitää kiinni. Hänen muotonsa alkoi liueta sumuksi. Jumalallisen varjon kukistuttua, Zhu Ganglai käänsi katseensa Tamamonomea kohti. Hän oli unohtanut, kuinka brutaalisti hän oli pieksänyt hänet aiemmin. Nyt on kostamisen aika. Väm! 9-hammasinen harava piiskasi ulos kuin giljotiini leikaten Tamamonomen alas paikan päällä. Taistelun päättyessä Zhu Ganglierin kultainen hehku haalistui. Hänen muotonsa palautui hitaasti marsalkka Tianpengiksi, seisoen pitkänä ja voittoisana areenalla. Taistelun päättyessä Liu Shangshen astui eteenpäin kumartaen kunnioittavasti. Tervetuloa takaisin, marsalkka. Palasit voittoisana. Mutta yllätyksekseen marsalkka Tianpeng nosti kätensä ja sanoi käheästi, pysy kaukana minusta. Äkillinen torjunta iski Liu Shangsheniin kuin kylmä tuuli. Mikä häntä vaivaa? Tianpeng laskeutui hitaasti polvilleen. Hänen jumalallinen hehkunsa oli haalistunut täysin. Hänen voimansa oli poissa. Yleisö haukkoi henkeään järkytyksestä. Huoli väreili jokaisilla kasvoilla,
kun yleisö aisti, että jokin oli syvästi vialla. Vasta silloin Liu Shangsheng tajusi, että Tianpeng ei halunnut hänen näkevän häntä tässä lyödyssä tilassa. Shangen silmissä hän oli aina ollut suuri ja mahtava soturi. Silti syvällä sisimmässään hän kantoi vain katumusta. Jos olisin ollut rohkeampi silloin, olisivatko asiat päättyneet eri tavalla? Raskaasti hengittäen Tianpeng antoi Liu Shangshengille viimeisen toiveensa. Jos hän kuolisi, etsi hänen vanhempi veljensä ja mestarinsa ja tuo heidät hänen haudalleen, jotta he tietäisivät, ettei hän ollut pelkuri. Mutta Liu Shangsheng pudisti päätään. Ei, hän sanoi päättäväisesti, kerrot heille itse. Hän kääntyi katsomoon, ja siinä juhlallisessa hetkessä itäisen valtakunnan ihmiset nousivat yhtenäisesti seisomaan ja kumarsivat langenneelle Jumalalle, joka oli taistellut heidän puolestaan kaikin voimin. Heti kun Liu Shangsheng puhui, dekaani Li Xin ymmärsi heti hänen aikeensa. Hänen ilmeensä muuttui päättäväiseksi. Käskyttävällä kädenliikkeellään hän määräsi, kaikki valmistavat välittömästi jumalallista ravintoa marsalkka Tianpengille. Samaan aikaan taistelua lähetettiin suorana lähetyksenä ympäri itäistä valtakuntaa. Kun ihmiset näkivät, että Tianpeng oli heikentynyt ja tarvitsi ravintoa, he ryhtyivät toimeen pakaten arvokkaita ruokia ja uhrilahjoja rynnäten lähettämään ne jumalille kunnianosoituksina. Syvällä Pantheonin pyhissä saleissa valtava villisikaa muistuttava siluetti ilmestyi hitaasti jumalallisen valon ympäröimänä. Se oli Zhuge Genglai. Hänen silmänsä, jotka olivat kauan suljettuina uneen, avautuivat hitaasti hehkuen säteilevää voimaa. Seuraavalla hetkellä hänen aavemainen muotonsa ilmestyi Pantheonin tasolle, joka oli varattu vain SS-tason jumaluuksille. Vain todellisilla voiman ja kunnian jumalilla oli oikeus seisoa siellä.